Pähkinänkuoressa. Tässä on kaikki, mitä sinun tarvitsee tietää Chromebookista. Se on nopea ja turvallinen. Se on Googlen tapa tehdä läppäri. Chromebook käynnistyy alle 10 sekunnissa, eli tosi nopeasti. Homma sujuu helposti alusta asti. Kaikki Googlen tehot käsissäsi sisään rakennettuna. Googlen suosikkisovellukset ovat juuri siinä. Vain yksi klikkaus ja pam! Voit kurkata kalenteriasi, to-do-listaasi tai hypätä puheluun kaikki avaamatta tuhansia välilehtiä. Chromebook pelaa saumattomasti yhteen puhelimesi, kuulokkeidesi ja muiden laitteidesi kanssa. Ja voit ahmia sarjoja, paiskia töitä ja luoda uutta suosikkisovelluksilla. Vau, katsoppa tätä! 10 tunnin akun kesto antaa sinun surfata inspiraation aallolla niin kauan kuin haluat. Olitpa sitten täällä tai vaikka täällä. Se suorittaa päivitykset automaattisesti taustalla, eli Chromebookisi paranee samalla kun sinä jatkat hommia, koska keskeytykset ovat pahimpia. Entäpä virukset? Chromebookissa ei ole koskaan ollut yhtäkään virusta, koska niihin on sisäänrakennettu tonneittain turvallisuutta. Ällistyttävää! Chromebook auttaa sinua tekemään kaiken ilman, että sinun tarvitsee murehtia, pystyykö läppäri siihen. Ja muuta sinun ei tarvitsekaan tietää. Ole hyvä!